Huomenta. Kello on 5.30 sunnuntai-aamu ja ulkona on 15 astetta pakkasta. Me ollaan Äkäslompolon kylässä Kuerkiavarin hostellin pihassa ja tarkoituksena lähtee tonne ylös Kuertunturin huipulle ja kattoon pilvettömältä taivaalta Lapin kaunis auringon nousu ja jospa sieltä pääsis laskemalla sitten alas. Lähdetään kiipeä ylös. Kun muutama 10 metriä vasta kävelty ylöspäin ja tää maisema, mikä täällä avautuu, niin tästä ei voinut tulla huono reissu. Puuraja on nyt ylitetty huippua kohti. Täällä on aika kaunista. Ylhäällä tähän korkeammalle Kuertunturiin ei enää päästä. Me ollaan topissa. Ehkä maailman kaunein auringonnousu. Toivottavasti toi kamera saa meille hienoa kuvamateriaalia timelapsi videoon. No niin, reissu takana. Kuertunturi vallotettu auringonnousu. Ehkä maailman kaunein auringonnousu todistettu. Kello on nyt 7.22, eli tämmönen kevyt aamureippailu. Nyt kuivaa päälle ja aamupalalle ja sitten tunturi. Matka jatkuu.